mitä. No niin. Vaan saada ne äänet. Nyt sitten uudestaan. No niin. Eikö meinaa mennä? Ei tietenkään. Vai saiko näitä ottaa sitten? Elämme jännittäviä aikoja. Ei, mullakin yleensä on ne kuulokkeet tuolla mukana, mutta just sitten pois. Eikö se halua alkaa niitä? Kattokaa. Minä aloin tekemään lempillä passia. Oi, onpa ihana värisen. Eikä tuukin söpö. Tulee Tosi. tämmöisiä niinku kultaisia sydämiä. Hienet. Otetaan seuraavaksi se kaiutin ja kokeillaan yhdistää siihen, jos ei se ala. Nyt se on se. Nyt. Mitä tapahtuu? Mutta ei se riitä, kyllä nuokin pitää saada johonkin. Mitkä? Tuostakin se ääni. Miksi? No koska tämä toinen muuten kuulee sen. Kokeillaanko? Niin joo. Aivan, nyt minä ymmärsin. No niin, nyt sitten Instagramiin. Sieltä kuuluu sitten sinne Villa. Voiko puhelimen asetuksesta kieltää Instaa käyttämästä mikkiä? Mutta sitten hekään ei kuule, jos me ei käytetä Niin käykö siinä sitten niin tosiaan, Niin. että sitten Niin. ei kuulu myöskään sinne. No, me laitoin liittymispyynnön. No niin, mistä se oli se? Mistä se hyväksyttiin? Siellä on monta Näytä pyyntöä. pyyntö. 7 muutakin on lähettänyt pyynnön. Ei jätetä kaikkia nyt tähän. Ei, mahutaan kaikki samaan näyttöön. Juonpa teet. No niin. Kiertääkö vielä ääni? Vai onko se sitten? Mitäs nyt kuulostaa? Kiertääkö äänet? Vai saatiinko me tää nyt selvitetty? Miltä kuulostaa? Ainakin Kiertää. täällä vähän kiertää. Sinä kuulet. Sinun ääni kuuluu, meidän muiden äänet. Ei kun Sulla on kiertää. ne- Niin kun se ottaa näistä. No voiko se vielä, niin kuin se ei toimi, jos se Jos minä menen tuonne takaa. Olisi pitänyt laittaa siihen tuohon mikrofoniin. Ei kun tuohon kaiuttimeen se. kaikki kaiuttimeen. Mitäs nyt tää? No ei me voida. Kiertää joo. Joo. Aloitetaanko ihan alusta? Ei se onnistu. Ja se onnistuu se alusta aloitus. Heippa. Ai jaa. Ei sitten. Postu. No eikö se nyt riitä sitten? Että pidetään Ollaan se sitten tuolla? sillä yhdellä. Eli nyt koitetaan sitten mahtua kaikki tähän. Siirretään Vähän tätä kauemmas. mahdollisimman kauas. Ja sitten tiivistetään. Täytyy sitten lujasti puhua, että kuuluu siihen asti. Tuleeko Pirjo tähän sylkkyyn? Annaanko me sitten siihen tämä mikrofoni? Niin, joo, ehkä. Joo, jos sitä ei sitä saa. Ei sitä saa sinne. Ei saakaan. No, näillä mennään mitä on. Hei! Nyt saatiin Katri kuuki. Sinne kohta kaatuu lylly. Oho. Kyllä. Minä olen täällä. Ei se haittaa, jos ei minua niin paljon näy. Minä voin pitää kättä. Mutta siis me kaikki 4 ollaan kuvassa sitten YouTube-puolella, johon tämä se taltiointi sentään onnistuu. Toivottavasti. Toivottavasti. Niin. On Todennäköisesti. kuvaus päällä sentään. No niin, mutta tervetuloa. Tämä on Villapesu-ohjelman ja Boutique Frillan yhteinen YouTube-live. Laitapa nyt sinne muuten sinne Instagramiin, että tulkaa Boutique Frillan puolelle. Sinne meidän Sinne Villapesu-ohjelmaan, jos sinne jäi osa matkasta. Muistutus, olkaa hiljaa nyt.
Ja tosiaan me ollaan tästä liveestä puhuttu jo tosi pitkään ja ollaan luvattu lukea näitä kortteja, mitä me ollaan saatu kesäaikana postipojalta. Ja nyt on se hetki. Nyt aletaan lukemaan. Nyt aletaan lukemaan. On muuten mahtava määrä noita kortteja. Eikö ole Ihana. Ihana, niitä tuli koko kesä. Se oli aivan se oli Se oli mahtavaa. ainoastaan oikein odotti, kun postipoika tulee käymään. Joo, ja nythän oli siis ensimmäinen tuonne kylmä ilma, että nythän se vasta niin ihan oikeasti on niin kesä mennyt, että ei me yhtään myöhässä olla tämä. Niin, totta. Niinpä. Ja sitten me ollaan luvattu täältä sivusta huutelen, niin että me arvotaan myöskin livessä olijoiden kesken. Olijoiden. Eli sitten kun tämä live on loppupuolella, niin puhutaan siitä enemmän. Jep. Yes. Meillä näytetäänkö arvontapalkintoja? No näytetään Me ei vaan. vielä olla päätetty, että missä me arvotaan mitäkin. 3 mutta palkintoa on, kun oli 3 kameraakin, mutta nyt on 2, mutta ei silti 3 Vähän palkintoa kuitenkin. tekniikka vei yhden palkinnon. Ei vienyt yhtään palkintoa. Yhden kameran vaan vei. Eli Pinjo Designin letkeät lampaat riipus on 1 palkinto. Punavalkoinen pelarkonia lapaset tarvikepaketti. 2 palkinto. Ja 3 palkinto on silkkimerinoa, 2 vyyhtiä, 2 tämmöistä vihreää sävyä. Noin. No niin. No niin. Voimmeko osallistua arvontaan heti Niin. välittömästi? Eli sitten arvontaan osallistuu kommentoimalla, eikö se niin mene? Vai? Joo, Mm. mutta se kommentointi täytyy tapahtua vasta sitten, kun tämä live on ohi, koska muuten se ei säily. Nämä, mitä tässä tulee, niin nehän häipyy. Joo. Ja sitten sinne YouTuben puolelle voi kans käydä kommentoimaan. Kyllä. Tai kannattaa käydä kommentoimassa. Eli 2 paikasta arvotaan. Siis pitäisikö meidän laittaa tämä muuten sitten Villapesuohjelmankin YouTube-kanavalle? Koska me ei nyt pystytty laittamaan sitä. Olisiko se sitten se 3. paikka? No niin. No niin. Eli Villapesuohjelman YouTube-kanava, Boutique Frillan YouTube-kanava ja tähän Instagramiin. Sitten kun tämä live on ohi ja tämä tallennetaan, niin käy kommentoimassa jotain tästä livestä, korttilivestä. Niin osallistut näiden 3 palkinnon arvontaan. 1 kussakin arvotaan. Ja saa toki jakaa Eli myös kannattaa kavereille. käydä kussakin paikassa. Kussakin paikassa kyllä kannattaa käydä. Mutta nyt aloitetaan. Aloittakaapa te, jotka näytte Jotka siellä. osaatte lukea. Niin, jotka osaatte lukea ja Te jotka... 2 keskellä osaatte lukea. Lukutaito. Me voidaan Elina kanssa sitten olla tässä tällä lailla. Ei pääse tästä näin. Ei päästä. Näytänpä teille kortin. Ihanat neulefestari nyt ohi ja kotimatka alkaa. Kylläpä oli kivaa, hyvää seuraa, välttävät säät ja mitä kauneimpia lankoja, hyrymykket. Terveisin Arja, muija kutoo. Kiitos. Sitten täällä on tämmönen mahtava kortti. May the yarn be with you. Aurinkoista kesäpäivää Villapesuohjelman sisarukset ja neulova yleisönsä ruutujen ääressä. Hauska ajatus pyytää seuraajia heittämään teitä postikortille. Mieleen tulee 70-luvun TV-ohjelmien ja aikakauslehtien katsoja kautta lukijakilpailut, joihin vastattiin postikortilla. Sittemmin kummelityyliin kirjoitankin tähän vastaus Kanada. Tervehdykseni mökiltä Sysmästä. Terveisin Milla. Kiitoksia Millalle. Tämä oli hauska kortti. Heippa Frillan väki. Sain vihdoin käydä teidän ihanassa kaupassa keskiviikkona 28.8. matkalla Turkuun. Villapesukauluri on puikoilla ja Pirjon koru kaulassa ja niin edelleen.
Mutta kaikki tämä neulominen sai alkunsa vuonna 2022 villapesuohjelmasta, jonka Vies löysi YouTubesta. Mikä hauskuus ja innostavuus, tavallisuus Katrin ja Pirjon jutuissa on. Rakastan kotiseutua, T-Koski. Siksi teissä on tuttua ja kaunista ja turvallista tuntua. Tuotipaketit on loistava tuote. Kiitos Pohjoisen prinsessat. Hyvää syksyä. Terveisin Mervi. Ihana. Sanottu Pohjoisen prinsessa. Todellakin. No sitten kesällä 23 3 serkusta muisteli 1883 syntynyttä mummoaan, joka kutoi isolle perheelle aina kun oli pienikin hetki aikaa. Pelloilla ja metsäpolulla kulkiessaan myös. Me kokeilimme myös ja hyvinhän se onnistui. Mummon vaatetustyyli lisäsi hauskuutta. Pitkä hame ja huivi leuan alla sidottuna. Olihan meillä hauskaa. Terveisin Leena. Se on ihana. Niin, Siellä ne mummot Työlomassa tehtiin kaikki sukat ja asusteet. Niin. Ihana. Mulla on tällainen kortti täällä. Tosi ystävä laittaa itsensä likoon toisen vuoksi. Ihania loppukesän päiviä sinne Ouluun ja koko Neule-yhteisölle. Lempeitä silmukoita, toivoo Sirja. Täällä on tämä kaunis kukkakortti. Hei, lämpimät terveiset kaikille neulojille kautta Suomen täältä. Mitäs tuossa lukee? Allusta. Veikkauksia. Yhdeltä Paraisten saarelta. Joo. Terveisin saaristosta. Terveisin Aila Johansson. Emme nyt ihan. Me ei olla apteekkareja. Paraisten saaristo on todella kaunis. Olen siellä viettänyt myös aikaa. Näinkö me tuonne Ai niin, tuonnekin pitisi näyttää. muillekin kavereille. Totta. Minäkin vaan näytän tuohon. Kesäterveiset Espoosta ja ihanaa syksyn alkua sinne Boutique Frillaan ja villapesuohjelmaan. Talviaikaan katselen ja kuuntelen teitä Espanjasta käsin. Oi, vähänkö kateellisen olen kyllä. Teitä on ihana seurasta ja kivoja ideoita saa tekemiseen. Terveisin Kirsi. Tuolla, kato, tuolla oli vielä. Espanjassa ei ole suomalaista villaa, joten sitä pitää viedä laukullinen aina syksyisin mukaan. Hyvä. Yes. Iso peukku sille. Loppukesän silmukoiden täyteiset terveiset kaikille. Puikko. Kansalle. Puikkokansa. Puikkokansalle, niin. Terveisiä lähettää Aniitta Kokkolasta. Kiitos terveisistä. Näytetäänpä tuonnekin. Neulo, ole onnellinen. Terveiset kaikille neulojille ja iso kiitos niille, jotka jaksatte ilahduttaa aina uusilla neulevideoilla. Terveisin Riitta Lahdesta. Kato mikä käsi on. Näytä. Siis niin mielettömän hieno. Vau. Näytetäänkö teillekin, kun on näin kauniisti kirjoitettu kortti? Sitten täällä on tämmönen päkäpää. Tampereelta on tullut tämä kortti. Terveiset kaikille neuleystäville. Erityisterveiset leirikamuille. Olimme Annikan kanssa järjestämässä Arctic Knitting-leiriä Luostolla huhtikuussa. Ihanaa kesää. Kiitoksia. Päiviltä tuli tämmönen kortti. Hyvä. Täällä on tällainen vanhan ajan tunnelmakortti. Kesäisen lämmin tuulahdus Torniosta. Kalottijatseilla pyöriskelen kutomista joka välissä. Terkkuja teille kaikille toivottaa Maria. PS-kuvasta tulee mieleen lapsuus. No niinpä. Niinpä.
Syyskesä tervehdys täältä Paraisilta sekä Boutique Frillalle että Villapeskusiskoille. Katselen aina teidän videoita. Te Helena. Ihana kortti. Ihana kortti. Nyt on mulla tämmönen aika haastava kortti, aika paljon luettavaa, katsotaan osaanko. Ja viimein minulle valkeni, että elämän ainut tarkoitus on nauttia siitä. Mitä enemmän on kynttilöitä kakussa, sitä valoisampi on merkkipäiväsi. Yritän epätoivoisesti löytää selityksen sille, miten joku 50 voi vanheta muuttumatta miksikään. Osaa vihdoinkin rakastaa ja kunnioittaa itseään. Ei elämä ole pelkkää rehkimistä ja röhkimistä, vaan se on myös märehtimistä ja juhlimista. Keski-ikä on aikaa, jolloin on tarpeeksi vanha tietämään, mitä ei pitäisi tehdä, mutta tarpeeksi nuori tekemään sen siitä huolimatta. Hyvin sanottu. Hei, väki vanhenee ja paranee. Mukavaa syksyn odotusta ja huippukivoja neuleiltoja teille kaikille. Kiitos huipusta palvelusta. Tee Sinikka. Kiitos Sinikka. Ihana. Sitten tulee terveiset Merikarvialta. Täällä on tämmöinen kaunis saaristokuva. Merikarvia on kyllä tosi hieno paikka. Kesäiset terkut neuleystäville ja erityisesti sinne butiikille. Aurinkoisia silmukoita toivottelee Taina Merikarvialta. Kiitos Taina. Tämä on tällainen ihanan kesäinen pyörä. Hei te ihanaiset, kiitos kun teette someen videoitanne. Villapesuohjelmaa olen seurannut ensimmäisestä puraisusta alkaen. Hyvää kesää koko porukalle, toivoo Elina Loimaalta. Siinä onkin ollut kestämistä. Se oli niinku kauan teitä. On kyllä. Täällä onkin nyt sitten tällä tavalla, että on kortti 1. On juhlapäivä täynnä yllätyksiä, jää niistä muistoja lähtemättömiä. Ja tämä oli siis joskus voi käydä näin, kortti. Sitten on kakkoskortti. Nämä siis oli samassa kirjekuoressa. Mutta ei kun kohti uusia festareita. Ja sitten on kolmas kortti, jossa lukee, että saat kaiken kukkimaan. Ja sitten täällä lukee takanakin, että mutta saatte kaiken kukkimaan. Terveisin Leila Hakaniemestä. Ihana. Siellä on komea kelo. Niin on. Ja tässä lukee, että koska sä olet nähnyt, että hongastakaan oksa ensimmäisenä lahoaisi. Terveiset kaikille neulojille ja Frillan prinsessoille täältä Jerisjärven rannalta lomareissulta. Täällä nautitaan luonnosta ja neulamisesta. Ihanaa jo kohta alkavaa syksyä ruskaväreissä. Tee Mari, Kangasvieri. Jerisjärvi on siellä jossain Muonion vieressä muistaakseni. Aha. Täällä on tämmöinen kaunis pioni. Korttihaaste vastaanotettu ja valitsin kauneimman pionikorttini teitä ilahduttamaan. Työntäyteinen kesä edessä, mutta aina voi neuloa hetken omenapuun alla. Terveisin Kirsi. Ihana. Niinpä. Täällä on tällainen vihreä neuloja. Neulo vihreä. Vihreässä Niin. ympäristössä. Ei itse ehkä ole vihreä. Lämminhenkiset terveiset kaikille neulojille Jyväskylän neulefestareilta. Toivoo Sari, Virpi, Arja ja Riikka. Se on festareilta lähetetty. Ihanaa kesän jatkoa teille kaikille, Annille, Pirjolle, Katrille, Elinalle ja Maaritille. Sekä kaikille muillekin, jotka siellä ovat. Toivottaa Eija Lahdesta. Kiitos. Kiitos. Ihana kortti. Kortin täydeltä iloa tässä vielä lukee. Ihan.
Pysähdy, kuuntele, henkäise syvään, voimasi keskitä kauniiseen hyvään. Terveiset kaikille ihanille neulojille Mäntsälästä. Tee Sari. Kiitos. Täällä on tässä kortissa, eikö tää ole ihan oikein tämmönen Polaroid-valokuva? Niin se vähän näyttää. Tuommoisesta kauniista, olisiko tää joku pensas, nyt en kyllä tunnista mikä tämä on. Joo. Kaunis pensas. Oi, olipas niin ihana haaste, että pakko tarttua. Rakastan postikortteja ja olen pitkään haaveillut omasta korttisarjasta. Tarttuupa niitä kaupastakin matkaan, kuten lankojakin. Ihanaa kesää, terveisin Minttu. Ja sitten täällä on varmaan sometili on @hattulaatikossa. Mm-hmm. Täällä on tällainen lankakortti, jossa lukee, että elämän langoista sotkuisimmillakin on tapana järjestyä. Hyvin sanottu. Kyllä. Lämpivät kiitokset Boutique Frillan YouTube-videoista ne, Anni ja Pirjo, sekä Villapesuohjelman YouTube-videoistanne Pirjo ja Katri. Aina tulee hyvälle tuulelle iloisista jutteluistanne. Samalla kudon itsekin sukkia, lapasia tai liinoja. Hyvää syksyä teille kaikille 3. Terveisin Seija Raumalta. PS. Elinalle terveiset. Teette upeita neuleita ja olette ihania. Kiitos. Kiitos. Wow. Jos sinä olisit villalanka, olisit maailman pörröisin, pehmoisin, lämpimin ja hempein. Siitä langasta neuloisin kaikkein kauniimpia neuleita. Oi, oi. Tee, kokeile, seikkaile, älä himmaile. Kovin vähän tarvitaan onnelliseen elämään muuta, jos on utelias, avoin mieli, hyviä ystäviä sekä tietenkin lankaa ja puikot. Siinä on paljon. Rakkaita terveisiä ja rohkeita mieliä Pirjolle, Katrille, Helille, Annille ja Elinalle, plus kaikille neuloville, voimanaisille, Tea. Hienosti sanottu. Kyllä. Minä kylläkin luin, että ensin, että rohkeita miehiä Pirjolle. Mutta ei se vissiin ollut miehiä. Nyt olla aika rohkeita. Kyllä niiltä vaaditaan kyllä. Täällä on kortti, jossa on kuvia Sallasta. Terveiset aurinkoisesta Sallasta. Naruskalla on mökki maalattu. Jaana K. Kraneejana. Hyvä Jaana. Minäkin toissa kesällä maalasin mökin. Ei ole mikään Yes. pikkuhomma. Täällä on tämmönen hertainen kukkakortti. Kesäinen. Kutominen on suuri seikkailu kohti uusia ihania onnistumisia. Niin totta. Aurinkoista kesää Boutique Frillan prinsessoille ja Villapesuohjelman Katrille. Sekä neule iloa neuleyhteisölle. Rakkaudella nimimerkki Hetki neuloo sille. Ihana. Kiitos. Täällä on tällainenkin. Terveisiä tietysti putiikin tytöille ja kaikille kottoneita ja muitakin matskuja katsojille. Ihan parasta syksyä kaikille, toivoo Heli ja Sirpa. Ja Hans. Piilomainontaa vissiin. Ihana. Niitä oli tullutkin uusi jakso, että voi Niin mennä oli, katsomaan. sinne voi mennä sitten katsomaan. Ihana kortti. Tässä on siis tämmöistä, kattokaapa, Niin, vähän niin kuin kolmiulotteisuutta ja sitten täällä on. Lankatarroja. Niin on. Terveiset neuleyhteisölle, toivoo Riikka Raisiosta. Eli tää oli kaikille. Täällä on rouva Silmusolmulta hankittu kortti. Terveisiä Kuopion neulojilta ja Jynkän neulekahvilasta. Ollaan nautittu porukalla festaritunnelmasta. Jynkän neulekahvila. Missähän sellainen? varmaan Kuopiossa.
Veikkaa. Eikö niin kuin? Veikkaa. Kyllä neulojille. Hyvin veikattu. Saa nähdä osuiko oikein. Sinun vuoro. Ai minun vuoro. Mä vaan katsoin Katrian hyppäsi tonne, kun se on niin älykäs. Kaikki ne osaamme lukea. Nyt tulee painava kortti. Sisällöllisesti. Lämmin tervehdys Folkia ja Villasta. Saija ja suuri joukko, ei Seija ja suuri joukko muita. Ja katsokaas, täällä on todellakin suuri joukko allekirjoittanut tämän kortin. Ihana. Siis Vähänkö tosi me luettiin ihana. tuota ja pyöritettiin. Ja ja Jalovillan se tuli. kortti. Tuhannet Monta kiitokset. nimeä, Täällä on kiitos. ihan hirveästi porukkaa. Heinäkuun terkkuja Folkia ja Villasta. Mahtavaa. On. Seija on kerännyt paljon nimiä. Kiitos Seijalle ja kiitos kaikille osallistujille. Siis täällä on tosi paljon tuttuja somenimiä. Ja sitten täällä on Rouva Silmusolmua ja Urbaani Maalainen ja sitten siellä on Eve ja Johanna Nurjasta. Ihan hirveästi porukkaa. Ihana. Iluhandusta on tuolla nurkassa. Suviknitsi. Sitten täällä on niin paljon nimeä, että en mä saa edes kaikista ihan selvää, kun ne on niin pienillä. Tuolla on ihan pienellä, että Vuonue. Tiina Vau. Tiilasta. Tiina Tiukulastakin oli siellä. Mahtava kortti, kiitoksia. Ihanaa, kun olette viittinyt lähettää. Kyllä. Kesäinen tervehdys Lempäälästä kaikille maailman neulojille, toivoo Kirsi J. PS, kiitos Pirjolle vielä ihanasta siimikorusta, jonka tilasin jo pari vuotta sitten. Olen sitä käyttänyt silloin tällöin. Terveisin sama. Niin ei ole säikähin, että siinä lukee, että mutta sitä ei ole tullut vieläkään. Tilasin pari vuotta. Tilasin jo pari vuotta sitten, eikä ole vieläkään saanut. Edelleen odottelen. Wink, wink. Oi. Onneksi olit saanut. Helteiset terveiset Boutique Frillan väelle ja Villapesusiskoille ja neulojille ympäri Suomen. Koivupihan Kirsiltä. Täällä on ihana neuloja tämmöiseen, kuulkaapa, tunnelmalliseen aikaan. Siellä se neuloo. Albert Edelfelt. Lundaal. Lundaal. Ah. Tuletko sen? Se olla Alfred Lundaal. Samannäköistä tai. Täällä lukee, että elämä on täynnä mahdollisuuksia, uusia aamuja, uusia seikkailuja. Hei ihanaiset, Frillan hyvät haltijattaret ja prinsessat, Pirjo, Anni ja Elina. Kiitos kaikista tähän astisista, ihanista tapahtumista, tapaamisista ja arjen hetkistä, joita Frillan kautta olette tuoneet ja toteuttaneet. Iloa ja innostusta tuleviinkin päiviin ja hetkiin, unohtumatta lepoa ja rentoutumista. Kiitos, että olette. Terveiset myös Katrille. Kiitos. Ja ihan kaikille neule-ystäville. Loppukesän terveisin Susanna. Kiitos. Kiitos. Täällä on tämmönen söpöponi. Eikö yksisarvinen? Unicorn. Sillä on sarvi päässä. Niin. Sarvellinen poni. Ihanaa loppukesää ja alkavaa syksyä kaikille neulepodcastajille täältä Lahdesta. Terveisiin Sinikka. Terveisiä myös Lahteen. Terveisiä Haminasta. Tässä lukee, että mitä lippua. Se on hyvä. Hyvä. Ota hyvä mieli auringosta, onnenkorsi heinikosta, nosta ilon pilke silmä kulmaan, löytyy ratkaisukin joka pulmaan. Terveiset Kaakon kulmalta toivottelee Eija L. Ihania. Täällä on sitten halauskortti.
Ja täällä lukee, että halaus ja lämmin tervehdys kaikille upeille neulojille. Rakkaudella Maria. Ihana. Kesäinen tervehdys Boutique Frillaan täältä Mikkelistä. Terveiset villapesuohjelman leideille, Sulon Annille et Elinalle. Sekä terveisiä tänne Mikkeliin Sirjalle ja Emmalle. Idän villafestareilla tavataan. Hanna. Toivottavasti on tavattu. Niin. Täältä tulee mansikkainen kortti. Ja täällä lukee kesä aamukaste varpailla, mansikanmaku huulilla, auringonsäteet hiuksilla. Tampereelta tulee tämä kortti. Kesäiset neuleterveiset putiikille. Terveisin Kaija Tampereelta. Täällä on tällainen käsityöfani kortti. Tässä on niinku kuvaus ja luonne ja hoito, niin mä nyt luen tämän hoidon täältä teille kaikille. Käsityöfaneiden syyt ovat niin lähellä ihmisluonteen perustarpeita, että asiantuntijat pitävät siitä vierottamista suorastaan vaarallisena. Käsityöfania voi silti varovasti kannustaa virkkaamaan vuonna 2002 aloitetun isoäidin neliöpeiton valmiiksi. Aika hyvä. Hei käsityöystävät, kesä menee auringon kanssa kilpailen. Käsityöni meinaa viedä voiton. Lämmöllä Kaija. Projektit voi olla vaiheessa, mutta muuten on kaikki hallinnassa. Näin päin oli tämä kortti. Ja sitten täällä lukee tervehdys Pirjolle ja Annille. Täällä Lappeenrannassa olen viettänyt ihanassa seurassanne satoja tunteja. Terveiset myös Katrille ja Elinalle. Toivoo Heli. Kiitos. Kiitos. Tällainen kortti. Tervehdys Ouluun täältä Naantalista. Ilo olkoon kanssanne. Terveisin Sari. Täällä on tämmöinen hauska sukkakortti. Sukkeen alla lukee, että yhdessä ja sydän. Ihana kortti. Ja tämmöinen voisi olla meilläkin valikoimassa. Siinä. Helsinki. Terveiset täältä Helsingistä. Ihanat aurinkoiset säät. Kaikkea hyvää teille sinne putiikkiin. Nyt alkoi kotimatka junalla Ouluun. Terveisin Arja ja IG:stä löytyy semmoisella nimellä kuin Muija Kutoo. Kiitos. Tää on tämmöstä hulaa, kuulkaas. Oi, aletaanko mekin? Oi. Pystyyköhän samalla neuloin pörkkää hulaamaan? Alkakaapa harjoittelemaan. Otatteko haasteen vastaan? Terveiset aurinkoiset sellaiset Lappeenrannasta villapesuohjelmalle ja putiikille. Innolla seuraan teitä kaikkia. Neulomisen ohella pitää välillä muistaa pyörittää rannetta. Terveisin Pirkkis. Rannetta Ei kun vannetta. Mutta rannetta kiinni kyllä. Joo. Ihana. Eli tässä sulla on tuo järjestys nyt vähän. Onko mulla nyt? Oi. Sitten on tämmöinen kortti, että tee enemmän sitä, mikä saa sydämesi laulamaan. Kiitokset muille neulojille. Sydämeni laulaa, kun saan neuloa. Kiitos, kun olette osa sydämeni laulukuoroa, te neulojat ympäri Suomen. Ja Sartsa on lähettänyt tämän kortin. Ihanasti. Kiitos. kirjoitettu. Sitten Heipsan. Täti Pinkkinen pistäytyi vihdoin ihan livenä paikan päällä.
Viihtyisä ja kiva paikka. Kyllä täällä passaa käydä. Terveisin Sari. Ja sitten täällä lukee, että kortti on oma tekemä. Näytä mulle. Wow. Tähtitornin kahvila. Vau. Hei baby, oot huikee. Ihana. Ootte huikeita. Lämmin tervehdys putiikin naisille sekä myös Katrille. Alun perin kortin piti lähteä Ommel-festareilta, mutta kotimatka jotenkin sotki ajatukset. Terveisin Rili ja AA. Kiitos. Ihana kortti. Täälläkin on tällainen ihana neulova kettu. Heippa ja terveiset Tampereelta. Toinen postcrossaa ja vinkkasi, että teille voisi lähettää käsityöaiheisen kortin. Näitähän minulla riittää. Kerään käsityöaiheisia kortteja ja tykkään niitä myös lähettää. Jos tykkää lähettää kortteja, vinkkaan kansainväliseen postikorttivaihdon lisätietoja löytyy postcrossing.com. Pia K. Ihana. Terveisiä putiikille ja villapesuohjelmalle Iistä. Kiitos inspiraatiosta ja hyvästä mielestä, jota jaatte. Terveiset myös Inkalle, joka sait aikoinaan minut neulomaan. Hyvä Inka. Hyvä Inka! Pisteitä! Ihana kortti. Täällä on tuo kansallispuku päässyt ei tuulettumaan, vaan uimaan. Melkein. Kansallispuku uimaa. Terkkuja Jyväskylästä Neule-festareilta. Terveisin Mummi Hiltunen Malviinan puikoilta. Ulpukka. PS. Terkut Muija kutoo. Kiitos kortista. Sitten täällä on neulomisen iloa. Kissan kanssa. Tervehdys Putik Frilla. Sain teiltä tällä viikolla aivan ihanan paketin kesätekemistä ja kauneutta. Kiitos siitä. Toivottavasti pääsisin vierailemaan vielä liikkeeseen kesän aikana. Juhannuksena vietimme kotona puunkaatotalkoot sukulaisten ja naapureiden kesken. On aivan mahtava huomata, että talkoohenkeä ihmisestä vielä löytyy. Kuinkas teidän juhannus meni? Ilmatkin sattui meillä kohdalleen pientä rankkasadekuuroa lukuun ottamatta. Ihanaa kesän jatkoa ja kiitos, että olette. Sydämellä Hanna. Mites meidän juhannus meni? Tuntuu, että siitä on niin kauan aikaa. Meillä ei ollut semmoista täällä päin. Me ei ruukata viettää juhannusta. On se varmaan ihan mukavasti. Taisin olla mökillä. En ollut mökillä. En miekään. Me olin. Täällä on tämmöinen kortti, missä lukee, että joukossa luovuus tiivistyy, ja sekin on kyllä ihan totta. Että porukasta aina löytyy inspistä ihan enemmän kuin itseksensä istuessa. Ihanaa kesää koko porukalle. Teette päivästä paremman ja saatte suupielet kääntymään ylöspäin. Terveisin Bitte. Ihanasti sanottu. Tämä kortti on sitten tullut mökkitunnelmista. Ihan tämmönen mökkimaisema. Hei Frillan väki, tänään oli viimeinen työpäivä ennen kesälomaa. Lähettelen nämä terveiset teille Porista. Terveiset myös toiselle villapesusiskolle. Nyt menen vielä hiukan edistämään neuletakkiani ennen nukkumaan menoa. Terveisin Tanja. Ihania terveisiä. Puikot vievät unelmiin, silmukat kantavat haaveisiin. Kesäiset terveiset teille kaikille sinne ihanaan Putik Frillaan. Kesäterveisin Marjut Liedosta. Tämähän on tämmöinen kaunis vanhanaikainen kortti.
Kesäterveiset sateen raikastamasta Rautiosta. Tänään 2.7. meillä on neulekahvila Pöönissä, kyläkauppa Rautiossa. Ja koko päivän neulekahvila töiden näyttely. Neuletöiden näyttely. Huomenna käsityöpiknikki Pappilan puistossa. Käsityö terveisin Sari. Siellähän on ollut aktiivista käsityötapahtumaa heinäkuussa. Iloista päivää. Kiitos Villapesuohjelman Katre ja Pirjo monista hyvistä vinkkeistä ja aina niin leppoisasta neuleseurasta. Teidän ohjelmanne on huippu. Annille kiitokset ihanista ja herkullisista langoista sekä tosi hyvistä ohjeista. Puukiehuivi on ihan leppari. Elinalle kiitokset superystävällisestä palvelusta aina kaupalla käydessäni. Terveisin Sari. Ihanaa. Kiitos. Lempeitä silmukoita ja neuleiden täyteistä syksyä koko neuleyhteisölle. Toivoo Niina. Meillä on 10 minuuttia aikaa. Ei meillä onneksi ole kovin monta. Ei vielä ehitä. Lomaterveiset Riiasta. Lämmin heinäkuun ensimmäisen päivän tervehdys teille Pirjo ja Anni sekä kaikki neuleystävät. Olen juuri kotiutunut Riian matkalta, josta teille muutamia valokuvia. Lankakaupat, Hopiwool ja Woolijarn sekä ihana sateenkaari kanalilla. Toivottavasti tämä kesä on ollut kaikille meille sellainen, että olemme saaneet kerättyä voimia tulevaan talveen. Niinpä. Seija P. eli hetkiä Heimolasta Seija. Kiitos. Kiitos. Täällä tulee Tallinna-aiheinen kortti. Heissan, tervehdys eteläisestä naapurista Akkain kästäreissulta, Tallinnasta ja Pärnystä. Sanonpa, että oli elämäni kokemus käydä Tallinnassa muun muassa paperipuodissa, suluissa se on niin, siis paperikauppa, ja Karnaluksissa. Herra mun jee, miten iso kässäkauppa. Seuraavaksi sinne pienempään puotiin. Tää löytää paremmin tarvitsemansa. Terveisin täti Pinkkinen. Alias Sari. Kiitos. Sarita oli 2 korttia. Täti Pinkkiseltä. Oh. Silmukka silmukalta ajattelen sinua lämmöllä. Hei vaan, enpä tiennyt kaupastanne, vaikka viime vuosina olen piipahdellut Oulussa. No ei tätä kovin monta vuotta täällä tietenkään ollutkaan vielä. Täytyykin ensi kerralla tulla käymään. Onko teille tuttu harrastus postcrossing? Minä olen harrastanut sitä 18 vuotta ja neulomista pidempään. Terveisin Outsa. Mahtavaa. Niin on. Ei ollut tuttu harrastus Ei ennen oo. kuin täti Pinkkinen kävi kertomassa minulle siitä täällä. Joo, me ollaan jossain vaiheessa lasten kanssa sitä harrastettu, mutta sitten se jotenkin hiipu. Olen miekin kuullut ja en muista, onko ikinä osallistunut, mutta Tosi hieno juttu. on ihana. Sitten on Venetsiasta, kuulkaapas kortti meille tullut. Terveiset kaikille neulojille helteisestä ja kauniista Venetsiasta. Koto-Suomessa odottelee puikoille sulotee, matkaneuleena on vain perussukat. Ei vain, mutta on perussukat. Onneksi kesä on jäljellä vielä, juhannuksen jälkeenkin, niin ehtii vielä sekä neuloa että käyttää uutta kesäpaitaa. Terkuin Hanna Liini. Oi, Venetsia on upea paikka. Ai. Kettu neulomassa. Kesäterveiset Helsingistä. Lämpimiä kesäpäiviä ja lempeitä silmukoita. Terveisin Niina. Ja täällä on tämmönen söpökortti. Kaikille neulojille ihania silmukoita. Terveisin Inga. Täällä on tällainen ihana räsymatto. Moikka, terveiset Jämsästä. Täällä on puikoilla kertaalleen purettu sulotee. Saas nähdä, valmistuuko festareille.
Ihanaa kesää teille kaikille. Nähdään festareilla. Terkut myös Katrille. Terveisin Taija. Tämä on kesäkuussa kirjoitettu kortti. Toivottavasti se paita on valmistunut. Joku muukin on purkanut kertaalleen. Aurinkoiset kesäterveiset. Muistakaa, joka välissä voi neuloa muutaman silmukan. Terveisin palasia arjestamme Riikka. Kiitos, sehän me muistetaan kyllä, että aina voi vähän neuloa joka välissä. Hirveän paljon kiitoksia, kun te olette lähettänyt noita kortteja. Kiitoksia, oli kyllä aivan mahtavaa. 4 naista tarvittiin ne purkamaan. No niin. Just ehdittiin tähän. Tunnin aika janalle. Sitten se arvonta. Elikkä sitten Niin, me just kerrataan. muistin, että nythän me sanottiin väärin, kun meidän piti korttejen lähettäneiden keskenkin arpoa. niinkö mä ollaan? Niin, me ollaan Niin, tehty ja se niin. pitää tehdä nyt. Se pitää tehdä nyt. Kyllä. Paljonko meillä on aikaa? Onhan meillä vielä aikaa. On, me voidaan Varmaan sitten minuutti. miettiä, että miten me ne muut palkinnot, pannaanko me YouTube-kanavat yhteen ja arvotaan sieltä. Joo. Tadaa! Täällä on nyt Boutique Frillan pussissa kaikki kortit. Menihän nyt varmasti kaikki sinne. Sekoitetaan. Ja Anni saa toimia Onnettarena. Tommonen. Täällä oli tämä Polaroid-kortti. Ja tämä oli Minttu hattulaatikossa. Onnea! Onnea! Laita Minttu meille viestiä tässä vaikka Instan yksityisviestinä tai boutiquefrilla@gmail.com. Ei meillä ole sellaista. On meillä. On meillä semmonenkin, mutta info@boutiquefrilla.fi on se virallinen sähköposti meillä. Hyvinhän se meni. Tosi hyvin. Tuttuun tapaan. Joo. Tuttuja nimiä oli mukana, niinpä. Joo. Oli kyllä. Oli ihana saada kortteja, mutta niitä on ollut ihana lukea sitten moneen kertaan aina Joo. täällä myymälässä. Ja kyllä me yritetään saada nämä johonkin esille, mutta emme tiedä voidaanko me mitenkään saada kaikkia. Onko meillä kokonaista seinää täällä? Ei Tuonne varmaan ihan. katorajaan, joka Niin tuonne. jossain kiipeilee. Semmoinen boardi. Eli joku Tämä elintä ilahdutti kiipeilee. kyllä meitä ihan hirveän paljon. Mitä te tykkäsitte? Laittakaa kommenttia. Olisiko tämmönen kiva toistekin? Ensi kesänä sitten. Mm. Hauska oli saada terveisiä ympäri Suomea ja jopa maailmaa. Niinpä. Niin. Ulkomailta asti. Kyllä. Oli tosi kiva. Ne on ollut siis niin ihana lukea niitä kortteja aina kun niitä on tullut. Ja me on lukenut niitä moneen kertaan tässä niin kuin matkan varrellakin aina välillä napannut sieltä jonkun kortin ja lukenut. En ole ihan aina ollut paikalla, kun niitä kortteja on tullutkin. Mm. Mitä se? Kerkeättekö te lukea? Seuraavaksi joulukortti. Aivan! Joulukortitkinhan olisi hauskoja. Saa meille joulukorttejakin lähettää. Joo, Varmasti jos vaan luetaan. lähetään, niin varmasti pidetään live. Vaikka yksikin kortti vaan tulisi, niin se luetaan Niin. kyllä täällä. Niin. Joo, täällä ehdottaa muutkin, että Jaa. joulukortti Olisiko semmoinen? seuraavaksi. Joo, ja se on tosi hauskaa, kun te lähetätte sitten muillekin vielä niitä terveisiä, niin sittenhän sitä on mielenkiintoista kaikkien kuunnella. Niin. Niinpä. Ihanaa. Ehdottomasti. Kerrotaanko me äkkiä, että mitä me neulotaan? Me ei me keretty tuossa äsken mitään neuloa, mutta nyt me Äkkiä kaikki ottaa onko meillä aikaa? Muutama minuutti. On meillä muutama minuutti. Me voi aloittaa alkutekijöissä kyllä vielä, mutta Villatar-paitaa on tuloillaan. Mulla on täällä lempilapaset. Puikoilla olen juuri aloittanut. Eli siellä on tämmöisiä sydämiä.
Ja mulla on täällä tulossa 2 hihaa tähän paitaan, niin tämä on hieman hankala näyttää, mutta tällainen peruspaita Katrin puukieväristä. Ja mulla on täällä villapesukauluri aluillaan. Meidän villapesukaulurissa oli tarvikepaketissa aikaisemmin Isakerin alpakka ja nyt me ollaan myyty se kaikki, niin nyt tehdään uusi tarvikepaketti sitten tästä Rekian Premium-jakista, merinojakista ja Isakerin silkkimohairista, niin siihen teen nyt mallia sitten. Niin saadaan tarvikepaketteja tehtyä viimeistään Tampereelle. Niin. Nythän on viikonloppuna sitten Oulun messut, että niihin me nyt sitten. Minä ainakin olen ihan hullun lailla valmistautunut. Minä tulin juuri äskettäin, tunti sitten. Minä olen vaan hulluna valmistautunut. Sodankylässä tehdään tarvikepaketteja ja värjännyt lanka. Niin. Monta laatikkoa toit tullessa. Niin, toi. Kaikkia ihanaa ja uutta. Nyt on uusia värejä tulossa. Toivottavasti nähdään Oulun kädentaitomessuilla. Perjantaina kauppa on normaalisti auki, mutta lauantaina on Boutique Frilla suljettu. Että tulkaa perjantaina 5 asti ollaan auki ja tänne voi tulla kyllä katselemaan ja neuloskelemaankin vaikka. Niin. Ja kohta kuvataan uutta jaksoa kanavallekin. Juu. Juu. Heippa! Heippa.